Joo. Niin tää on... Kerro vähän sitä eskadronajutusta. Niin, me kuulutaan Uudenmaan eskadronaan ja ratsastellaan erilaisissa näytöksissä ja Joo. jopa itsenäisyyspäivän paraatissa ollaan muutama kerta oltu. Ollaan oltu Porvoossa itsenäisyyspäivän paraatissa, valtakunnallisessa itsenäisyyspäivän paraatissa ja erilaisissa puolustusvoimien juhlissa. Hieno. Ja nyt te täällä talvisodassa? Nyt talvisodassa mukana. Kun kutsu tuli, niin oltiin valmiit lähtemään. Hienoa. Se on sama asenne tuntuu olevan kaikilla. Joo. Kutsu käy, niin lähdetään. Minä en muista kysyä, mikä hevosen nimi on. Hevosen nimi on Sakurai. Okei. Suomen hevonen 18-vuotias. Tämä täyttää itse asiassa Mannerheimin syntymäpäivänä 4.6.18 vuotta. No se on valittu juhlava syntymäpäivä. On. Hieno. Kiitoksia.